Karen. Y el problema que tenía es que Marruecos no permite mandar dinero fuera. Entonces, entre ellos todos, pues buscábamos otros familiares que viven aquí fuera, en España, en Francia, Italia, y los encargaba de mandarme algo de dinero para mí. Luego la cosa la arreglaban entre ellos. Y terminé con casi todos los familiares, lo hacía con, no sé, de verdad me daba corte, me daba vergüenza y no podía ser continuo. Entonces finalmente he aceptado mi situación. Así que ¿cómo hemos sobrevivido la gente que estamos como yo? Pues evidentemente primero con ayuda familiar, que es algo que prácticamente no se sabe, pero gracias a que mi generación fue la generación del baby boom, eso significa que muchos de nuestra generación somos miembros de familias numerosas y gracias a Dios entre ellos hay gente que no se ha quedado en paro. Y estos son los que nos están brindando la ayuda, es decir, entre hermanos. Es decir, que una de las ayudas que tenemos es la ayuda familiar. Esa que no se debe nombrar porque, claro, no salen las encuestas, pero esa es la realidad, porque las prestaciones sociales son nulas, ninguna. Además de eso, si encima hemos tenido la suerte de contribuir teniendo hijos... So, overall, I've not found a lot of support. The support I've had is my mum and my brother, my other brother Jamie. Other than that, I think we'd have all sunk. So, thank God for my family. The support I have got a lot of support from my church because they've always been there for me more than the other professionals. Nyt olen kuntoutunut tästä kaikesta. Voisin sanoa, että vuoden ajan ollut suht vähillä ongelmilla ja tässä on suurena tukena ollut ystävät ja tämä Spartak-ry, missä nykyinen työpaikka on. Ja nykyään on kauhean suuri halu auttaa nuoria, jotka on vaarassa joutua tähän samaan. Sitä kautta sitten tutustuin paikkaan, pääsin jäseneksi osaksi toimintaa. Ja ensimmäisiä asioita, mitä mä opin siellä, oli tämmöinen arjen hallinta. Niin sain paljon erilaisia ohjeita omalle kohdalleni. Ja sitten tämmöisiä uusia asioita. Heti sain uusia kavereita, mitä ei ennestään hirveästi ollut. Sitä kautta harrastuksia heidän kautta. Ja jopa tämmöistä kaupungin tuntemusta, että mitä asioita täällä pystyisi tekemään silleensä, että mitä itselle löytyy. Ja... Οι φίλες της, πολύ λίγες φίλες της που ξέρουμε αυτή την μεγάλη της ανάγκη να γράψει και την διέξοδό της, την παροτρύνουμε να το συνεχίσει, την παροτρύνουμε να ζητήσει βοήθεια. Δεν θέλει να τα δείξει πουθενά αυτά που γράφει. Τα βλέπουν ελάχιστοι άνθρωποι, τα διαβάζουν ελάχιστοι άνθρωποι και δεν διανοείται ότι μπορεί αυτό να γίνει δημόσιο. Εγώ μαζί με μία άλλη φίλη της αποφασίζουμε λοιπόν να της κάνουμε μία έκπληξη. Τυπώνουμε τα ποίηματά της πολύ πρόχειρα, σε ένα πολύ πρόχειρο βιβλίο, στα γενέθλιά της και της τα παρουσιάζουμε. Ήταν εξαιρετικά συγκινητική η αντίδρασή της. Δεν φανταζόταν ποτέ ότι θα μπορούσε αυτό να είναι η κατάθεση ψυχής που έχει κάνει να είναι ένα τυπωμένο βιβλίο. Και της δίνει το έναυσμα να ζητήσει την έκδοσή τους. I mój wolny czas dzięki temu został z korzyścią dla mojego zdrowia fizycznego i psychicznego bardzo dobrze zagospodarowany. Poznałam wspaniałych ludzi, również uczestniczyli w zajęciach, ale też wspaniałych prowadzących zajęcia i organizujących je. Największą sympatią darzę pana Michała, który prowadzi Nordic Walking i gimnastykę. Najważniejsze właśnie dla mnie w tym wszystkim jest to, że pracuję mój umysł dalej po skończeniu pracy zawodowej i przy okazji poszerzam grono swoich znajomych. Także miło spędzam tu czas,
i chciałbym w przyszłości dalej kontynuować naukę i spotkania w miłej grupie i w miłej atmosferze. Dziękuję bardzo za prowadzenie i dalszą moją naukę. No, tällä hetkellä se antaa kyllä tämmöistä rytmiä, aikataulua, jotenkin mä oon entisissä elämässäni elänyt kellon kanssa ja lukujärjestyksen kanssa, niin mulla on tämmöinen tarve aikatauluttaa elämäni, vaikka mä yritän siitä kyllä oppia pois, mutta kyllä joka päivällä pitäisi olla jotain tärkeää tekemistä. Niin näillä töillä mä oon kyllä saanut sen aikaan, että ne on minulle tärkeitä. Ja sitten samalla tulee aina sovittua, että tavataan siellä ja joku tapaa siellä sitten niin kuin ihmisiäkin, että ei se ole ainoastaan sen ihan sen työn loppuun saattaminen, mutta siinä niin kuin hoidetaan sitten näitä tämmöisiä monia tärkeitä ihmissuhteita samalla. School and some other countries, it's not that much easy, but if we learn the language, it might be easy for us to speak to others, might be others speaks to us. I've got many friends here, and all of them is very good at school. They help me most of the time, and I'm really glad to be between them. Ja, also am Anfang war es auf jeden Fall schwer. Am Anfang konnte ich mich nicht mit den Leuten verständigen, da habe ich schön Englisch gesprochen und ich habe halt einfach so Wörter gelernt. Ich konnte keinen richtigen deutschen Satz aufbauen und das kam mit der Zeit, dass ich mich ganz oft mit den Leuten unterhalten habe und dann konnte ich halt besser und besser und besser, bis ich jetzt schon gut Deutsch konnte. Ja klar, also ich wohne ja da und was den Leuten da angeht, geht mich auch an. Ich bin Teil dieser Gesellschaft jetzt und ich muss mich damit beteiligen. Was da in Ingolstadt passiert, betrifft mich ja auch, obwohl ich kein Deutscher bin. Aber ich wohne da. Ich habe von meinem 8. bis meinem 16. gewohnt auf der Grüne Sticht. Und was ich da eigentlich so fein fand, war, dass du echt zusammen bist. Du hast Straßenfeste und iedereen die kende elkaar heel erg goed. Ja, je was wat intiemer. Het was ook echt een plein. En ja, dat vond ik gewoon wel echt heel fijn. Je ging samen basketballen. En het was gewoon wat intiemer dan een normale andere buurt. Io ho capito che i genitori nella fascia d'età dei servizi della prima infanzia devono poter essere aiutati. E l'aiuto può arrivare da loro stessi, offrendo loro gli spazi di racconto, di narrazione. Ja olen iloinen siitä, että olen voinut auttaa ihmisiä oppimaan tietokoneen käyttöä. Ja olen myös iloinen heidän puolestaan siitä, että he ovat oppineet uusia taitoja. Itse asun yksin ja tämä tietokoneopetus on mahdollistanut minulle sen, että pystyn tapaamaan uusia ihmisiä.